Tässä se on Proxima Centauri, selvästi punertava tähti lähellä Alpha Centauria. Se on meidän lähin kosminen naapurimme. Ja tässä on sitä kiertävä planeetta, Proxima B. Eilen julkistettujen tietojen mukaan planeetan massa on noin 1,3 kertaa maan massa ja se kiertää tähtien radalla, jolla yksi kierros kestää 11,2 vuorokautta. Näistä voidaan laskea, että planeetan ja tähden välinen etäisyys on noin 7,5 miljoonaa kilometriä, eli noin 20 kertaa maan ja oman kuumme välinen etäisyys. Ei siis paljon mitään. Tässä on oikeastaan kaikki, mitä tiedämme planeetasta ja sen radasta, mutta näiden tietojen perusteella voidaan päätellä paljon lisää. Planeetan etäisyys tähdestä on sellainen, että se voisi olla kiinteäpintainen kiviplaneetta, ja jos sillä on kaasukehä, siis jos, niin sen pinnalla voisi olla myös nestemäistä vettä. Tosin planeetta sinällään on aika epämukava, sillä sen vuosi kestää tuon 11,2 maan vuorokautta, ja koska se on hyvin lähellä tähteään, on sen pyöriminen todennäköisesti lukittunut tähteen samaan tapaan kuin kuun pyöriminen on lukittunut maapalloon. Eli planeetta kääntää koko ajan saman puolen kohti tähteä. Jos näin on, niin sen pinnan lämpötilakartta näyttää tältä. Toinen puoli planeetasta on koko ajan valossa ja on lämpimämpi, kun taas toinen on ikuisessa yössä ja on kylmempi. Keskilämpötila noin -40 astetta, eli se olisi leudompi kuin Mars. Proxima Centauri ei myöskään ole mitenkään mukava keskustähti, sillä sen ultravioletti ja röntgen säteily on voimakasta. Sillä on purkauksia ja todennäköisesti säteily työntää planeetan mahdollista kaasukehää koko ajan ulos avaruuteen. Mutta silti, verrattuna moniin muihin eksoplaneettoihin, on Proxima B varsin mukava paikka ja lisäksi se on lähellä. Nämä kuvat tässä ovat luonnollisestikin vain hahmotelmia planeetasta, josta saadaan nykyistä enemmän tietoa oikeastaan vasta kuin uuden sukupolven teleskoopit tulevat käyttöön ensi vuosikymmenellä. Noita tietoja odotellessa onkin kiva katsella näitä kuvia ja haaveilla, millainen meitä lähin eksoplaneetta oikein voisi olla.